Tervehdys ihmiset! Mä oon täällä kanavalla useaan otteeseen puhunut siitä, että minkä tyyppiset syyt johti siihen, että mä halusin detransitioitua, eli siis lopettaa transhoidot ja palata takaisin elämään mun alkuperäisessä sukupuolessa. Mutta semmonen asia, joka on jäänyt täällä kanavalla tosi paljon vähemmälle huomiolle, on se, että minkä takia mä alun perinkään menin niihin transhoitoihin. Elikkä mistä mulle oli muotoutunut kokemus siitä, että mä oon väärässä sukupuolessa. Joten otetaanpas tää aihe nyt sitten keskusteluun täällä kanavalla. Mulla oli tietenkin siinä mun transsukupuolisuuskokemuksessa tosi isosti mukana se kehodysforia, eli siis kokemus siitä, että olen väärässä kehossa, mutta se ei ollut ainoa syy, että mistä mulle oli syntynyt se kokemus siitä, että olenkin itse asiassa eri sukupuolta. Ja se transkokemus itse asiassa koostuu tosi monesta erillisestä osapalasesta tai osa-alueesta. Eli siihen, että miksi mä oon alun perinkin halunnut niihin transhoitoihin mennä, niin siinä ei ole taustalla vaan jotain yhtä tai kahta syytä, vaan se on semmoinen todella iso vyyhti asioita. Ja mun on hyvin hankala selittää sillai yksinkertaisesti, että minkä tyyppisistä osa-alueista se koostuu, se koko se kokemus. Tällä videolla mä haluan keskittyä yhteen tiettyyn osa-alueeseen, joka itse asiassa oli hyvinkin isossa roolissa siinä, että minkä takia mulle alun perinkin on kehittynyt tämmöinen transidentiteetti. Ja se on sellainen asia, josta mä en ole kauhean paljon nähnyt muiden ihmisten puhuvan. Ja se asia on se, että mä halusin olla normaali. Mä oon viime aikoina täällä kanavalla keskustellut noissa livestriimeissä siitä, että mulla on mun elämässä ollut ihan tosi nuoresta asti isona teemana ja myös tosi isona ongelmana semmoinen yleinen sopeutumattomuus yhteiskunnan tai muiden ihmisten standardeihin tai semmoisiin odotuksiin tai vaatimuksiin. Ja tää tämmöinen sopeutumattomuus on ilmennyt mun elämässä tosi monella eri tavalla ja tosi monissa eri asioissa. Ja vasta ihan viime aikoina mä oon ymmärtänyt sen, että kuinka oikeasti isossa roolissa tämä on ollut myös tässä mun transkokemuksessa. Ja tämä on myöskin se syy siihen, että minkä takia tosi monet transaktivistit on ihan aina ärsyttänyt mua ihan hirveän paljon. Eli mitä mä tarkoitan sillä, että mä halusin transhoitojen avulla olla normaali? Eli mä oon koko ikäni ollut sillai yleisellä tavalla tosi outo ihminen. Eli semmoinen vähän niin kuin friikki ja myöskin kylähullu, jos nyt tällaisia sanoja voidaan käyttää. Eli mä oon semmoinen, että mä oon muiden ihmisten silmissä ihan siis tosi nuoresta asti ollut jollakin tapaa omituinen. Ja mä oon koko ikäni saanut kuulla siitä, että miten mä oon omituinen. Ja mä en omasta mielestäni ole tehnyt mitään kauhean ihmeellistä, eli mä oon ollut vaan oma itseni ja niin kuin tehnyt asioita, jotka mua kiinnostaa, puhunut asioista sellaisella tavalla, mikä on mulle ominaista, ja muiden ihmisten reaktio on siihen, että what the fuck, ei kukaan tee noin, ei kukaan ajattele noin. Ja mä oon saanut kuulla tätä ihan tosi nuoresta asti. Ja mä oon elämässäni uudestaan ja uudestaan törmännyt erilaisissa konteksteissa sellaiseen asiaan, että mä vaan ajattelen asioista tosi eri tavalla kuin mitä noi ihmiset yleensä. Eli mä niin kuin katselen asioita ja koko elämää ja koko maailmaa semmoisesta näkövinkkelistä, mikä ei ehkä ole ihan kauhean tavanomainen. Ja sitten totta kai mä oon koko ikäni ollut ihan hirveän kiinnostunut kaikista vähän omituisista asioista. Ja mä oon ollut kiinnostunut tekemään sellaisia asioita, jotka ei ole ihan kauhean tavanomaisia tai yleisiä. Ja mä oon sitten ihan tosi nuoresta asti saanut kuulla mun ympäristöltä palautetta. Paitsi tästä mun yleisestä persoonasta, niin myös näistä mun kiinnostuksen kohteista. Ja se on jo hyvin nuorena mulle aiheuttanut sellaisen olon, että mä oon erilainen. Että mä en sopeudu muiden ihmisten joukkoon ja muilla ihmisillä on aina jotakin sanottavaa minusta ihmisenä, mun mielipiteistä, mun kokemuksista tai mun kiinnostuksen kohteista. Ja tähän liittyen mä kehitin jo nuorena sellaisen ajatuksen, että mussa on jotakin vikaa, että mussa on jotain vialla.
Ja vasta tällainen nyt ihan siis reippaasti aikuisiällä mä oon alkanut ymmärtämään sitä, että miten oikeasti syvälle se viallisuuden kokemus on mussa mennyt. Eli se on vaikuttanut muhun jo tosi nuoresta asti paljon voimakkaammin kuin mitä mä oon aikaisemmin tajunnut. Ja se kokemus menee mulla sillai syvemmälle sieluun kuin mitä mä oon aikaisemmin tajunnut. Ja mä oon jo nuorena, ihan ellen jo ala-asteelta asti, niin ihan viimeistään siitä yläasteajoilta asti, niin mä oon aina, ihan riippumatta siitä, että minne mä menen ja kenen kanssa mä olen, niin mä oon aina ollut semmoinen tietynlainen porukan apina. Eli semmoinen omituinen outo lintu, josta kaikki näkee, että toi ei ole samanlainen kuin me, ja jonka tekemisiin kaikki aina reagoi. Jopa hyvinkin voimakkaasti, jopa erittäin negatiivisesti. Et mä oon saanut kuulla musta persoonana ja myös mun harrastuksista, siis ihan nuoresta asti myös siis hyvin negatiivista palautetta. Ja mitä enemmän mulle sitten tuli ikää, niin sitä enemmän tämä mun kokemus viallisuudesta ja viallisena olemisesta alkoi mua vaivata. Ja sitten mä aloin miettimään erilaisia syitä siihen, että miksi mä oon erilainen, miksi mä oon viallinen. Eli mulla lähti sellaiset ajatuskelat sitten pyörimään päässä, että mistä tämä johtuu, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten kun mä kuulin tästä transsukupuolisuudesta, että on olemassa, eli on siis tämmöinen ajatus, että on olemassa ihmisiä, jotka on syntynyt väärään kehoon, ja siitä syystä heillä on jatkuvasti epämukava olo siinä heidän kehossa ja myös siinä heidän koko siinä sukupuolessa, mikä siis näkyy paitsi semmoisena, että sä koet sun fyysisen kehosi epämukavana, niin sä koet myös sellaisen sosiaalisen sukupuoliroolin niin epämukavana. Ja kun mä tämän kuulin, niin mä samaistuin tähän aivan välittömästi. Et mä olin heti sillä lailla, että hei, et nyt kuulostaa ihan liian tutulta. Et kun mä kuulin kaikkea, että miten transsukupuolisuus ilmenee tai miten se transsukupuolisuuden kokemus ilmenee, niin mä tunnistin itseni välittömästi kaikista niistä kokemuksista. Ja sitten ajan kanssa sellaisten monien ajatuskuvioiden ja vinkkeleiden kautta mulle sitten kehittyi sellainen ajatus ja sellainen tuntemus ja semmoinen kokemus, että jos mä olisin mies, niin mä en olisi omituinen. Ja tätä on nyt hankala selittää tällainen lyhyesti, että miten mulle kehittyi tämmöinen ajatus, että koska tämä ei ole semmoinen hirveän yksinkertainen asia, joten tässä videossa mä nyt skippaan ne syvemmät selitykset ja tyydyn vaan toteamaan, että ajan kanssa tosiaan mä päädyin siihen lopputulokseen sitten lopulta, että jos mä olisin mies, niin mä en olisi omituinen. Elikkä mä oon omituinen naisena ja niin kun se mun naiseus on nyt tässä se ongelma ja niin mä koin. Mutta nyt mä tähdennän sitä, että tämä asia ei ole ainoa aspekti tässä mun transkokemuksessa, eli tähän liittyy hyvin paljon osa-alueita, mutta tässä videossa mä en käynyt niitä kaikkia läpi, eli älkää nyt ottako tätä sellaisena, että tämä on nyt se niin kuin syy tai se varsinainen syy mun transhoitojen menemiselle, koska ei ollut, vaan tämä oli yhtenä aspektina semmoisessa isossa semmoisessa kokonaisuudessa. Mutta tällä videolla mä haluan nyt spesifisti puhua tästä halusta olla normaali. Eli mulle sitten kehittyi tosiaan se ajatus siitä, että jos mä olisin mies, niin mä olisin normaali. Ja koska mä olisin miehenä normaali, niin ihmiset lopettais reagoimasta minuun ja mä lakkaisin joutumasta tällaisiin tosi epämiellyttäviin ja awkwardeihin ja ristiriitaisiin tilanteisiin. Ja minkä takia tästä normaaliudesta ylipäätänsäkään tuli sit mulle semmoinen iso juttu, niin se johtui siitä, että tiedättekö, kun sä oot aina ja ikuisesti se porukan apina, niin se käy raskaaksi. Elikkä mä kyllästyin olemaan friikki. Mä kyllästyin siihen, että mä en voi mennä yhtään minnekään ilman, että ihmiset reagoi muhun jollakin tavalla tai kiinnittää muhun jotakin huomiota. Eli mä halusin olla rauhassa. Mä halusin olla semmoinen ihminen, joka voi vaan sulautua joukkoon ja olla siellä niin kuin kaikki muutkin. Mä en halunnut olla se semmoinen
johon kaikki koko ajan aina kiinnittää huomiota ja jonka juttuja kaikki aina kommentoi. Eli toisin sanoen, mulla oli semmoisella hyvin isolla ja kokonaisvaltaisella tavalla epämukava olo paitsi mun omassa elämässäni yleisesti, niin myöskin mun kropassani ja mun tässä olemuksessani. Ja mä halusin vapaaksi siitä epämukavuudesta. Ja nyt tällainen, kun mä jälkikäteen analysoin tätä, että mitä mulle tapahtui silloin nuorena, niin tämä mun transhoitoihin meneminen oli tavallaan ratkaisu ongelmaan, joka mulla oli. Nykyään mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että se oli huono ratkaisu, mutta se oli ratkaisu, eräänlainen ratkaisu siihen tilanteeseen, jossa mä olin. Ja yksi keskeisin syy, että minkä takia transaktivistit on aina ärsyttänyt mua ihan hirveän paljon, on se, että mä itse tällä koko transprosessilla ja transhoitojen läpikäymisellä nimenomaan tavoittelin semmoista olotilaa, missä mä en olisi näkyvä. Eli mä nimenomaan tavoittelin tällä sitä, että mä voisin vaan sulautua sinne ihmisten joukkoon ja olla näkymätön. Eli mä halusin olla näkymätön, kun taas transaktivistit on usein sellaisia, että ne tekee siitä koko transasiasta sellaisen ihan jäätävän sellaisen performanssin, missä he niin kuin usein ihan yrittää olla semmoisia näkyviä. Eli he nimenomaan jotenkin mun näkökulmasta, niin monet transaktivistit, niin he nimenomaan käyttää sitä transasiaa saadakseen näkyvyyttä ja voidakseen provosoida ihmisiä. Ja tämä tulee esiin usein nimenomaan silloin, kun sä luet noiden transaktivistien vaikka haastatteluja, joita he on antanut mediassa tai tälleen, niin he saattaa ihan suoraan sanoa, että he nauttii siitä, kun he aiheuttaa hämmennystä muissa ihmisissä. Esimerkiksi heidän pukeutumistyylillään tai sillä, että heillä on vaikka parta ja mekko päällä tai parta ja tissit ja jotain, koska jotkut transaktivistit on siis tällaisia, että he ihan tahalteen haluaa sotkea sukupuolipiirteitä. Eli he ei varsinaisesti yritäkään näyttää jonkun tietyn sukupuolen yksilöltä, vaan he nimenomaan haluaa sotkea niitä sukupuolipiirteitä just vaikka sillä tavalla, että sulla on parta ja tissit. Ja sitten ihmiset ihmettelee, että mikä sä oikein oot. Ja sitten se henkilö itse näyttää mun silmään siltä, että hän oikein saa ihan kiksejä siitä, että hän aiheuttaa vähän tällaista kaaosta ja ihmetystä ja reaktioita. Että he saa kiksejä siitä, että ihmisiltä tulee reaktioita. Ja tämä on aina ärsyttänyt mua ihan hirveän paljon, koska mun oma tavoite niissä transhoidoissa oli täysin päinvastainen. Mä just nimenomaan en halunnut huomiota. Mä halusin olla ilman huomiota. Ja miksi näin on? Niin se johtuu siitä, että mun ei koskaan mun elämässäni tarvinnut tehdä yhtään mitään saadakseni huomiota. Eli mun ei tarvinnut edes haluta huomiota. Mun ei tarvinnut yrittää millään tapaa hakea huomiota, ja mä sain sitä silti, vaikka mä en olisi halunnut. Jotenka sen takia tällaiset ihmiset, jotka näyttää ihan tahalteen oikein hakevan muilta huomiota ja reaktioita, niin ärsyttää mua ihan sikana. Ja sitten silloin mun transaikoina, kun sitten transaktivistit alkoi olla mediassa enemmän ja enemmän näkyviä, niin sittenhän ihmisten silmään he alkoi yhdistämään, että transsukupuolisuus on yhtä kuin tämmöinen kummallinen pukeutuminen ja tämmöinen kummallinen performanssi. Ja mulle se nimenomaan oli ollut kaikkea muuta paitsi sitä. Eli mä just nimenomaan halusin vapaaksi siitä mun friikkiydestä ja siitä huomion herättämisestä. Ja sitten ihmiset alkoi vaan enemmän ja enemmän mieltämään niiden transaktivistien käytöksen takia transihmiset siihen, että he on nimenomaan tällaisia huomionhakijoita, niin sitten myös se ärsytti mua ihan hirveän paljon. Elikkä niin, mä halusin nimenomaan paeta tai vapautua siitä huomion herättämisestä. Mä halusin olla rauhassa ja mä jotenkin sitten tämmöisten vinkkelien kautta onnistuin kehittämään sen ajatuksen, että jos mä olisin mies, niin mä en herättäisi huomiota. Mutta sitten kun mä olin aloittanut ne transhoidot ja alkanut sitten elämään miehenä, niin mä huomasin, että tämä epäonnistui. Eli mä en päässytkään eroon siitä mun friikkiydestä ollenkaan. Eli musta ei tullutkaan normaalia, vaan friikistä naisesta tulikin friikkimies. Eli se friikkiys
seurasi mua sitten. Ja sitten mä jouduin sen jälkeen uudelleen arvioimaan sit asioita ja myöskin uudelleen asennoitumaan moniin asioihin. Ja siinä meni sitten vuosia, että se mun semmoinen tietynlainen ajatusprosessi sitten eteni ja näin päin pois. Mutta nyt jos mä taas pikakelaan tällainen monta vuotta eteenpäin, niin sitten se lopputulos, mihin mä sitten lopulta päädyin, oli se, että mä en voi paeta itseäni. Mä en voi paeta mun persoonaa. Mä olin yrittänyt paeta mun sukupuolta, mistä mä olin sitten jossain määrin kyllä onnistunut pakenemaan, mutta mä en pystynyt sit pakenemaan mun sellaista yleistä persoonaa. Ja sitten mä lopulta tajusin, että monet sellaiset ongelmat, mitä mulla oli ollut, ei itse asiassa johtunutkaan mun sukupuolesta, vaan ne johtu mun persoonasta. Ja tää sitten aiheutti mulle sit lisää ajatuskeloja. Ja sitten tässä mun detransitiossa lopulta, detransitio siis tarkoittaa sitä, kun ihminen haluaa lopettaa transhoidot ja sitten palata takaisin elämään siinä hänen alkuperäisessä sukupuolessa, niin tässä mun detransitiossa sitten oli isona teemana nimenomaan sellainen itseni hyväksyminen. Ja ei siis pelkästään se mun kehon hyväksyminen, vaan myös mun persoonallisuuden hyväksyminen. Ja mä jouduin käymään tosi paljon sellaisia diippejä keloja liittyen siihen, että mä oon se porukan apina. Että se on se totuus minusta ja mä en voi paeta sitä. Että ihan sama mitä mä teen, niin mä oon se apina. Ja mä jouduin sitten katsomaan tätä asiaa sillä silmästä silmää ja jouduin hirveän paljon prosessoimaan nimenomaan sitä friikkyyttä ja apinuutta. Ja lopulta siinä mun detransitiossa sitten sellainen isompana prosessina, niin se semmoinen isoin juttu siinä koko asiassa oli nimenomaan se mun itseni hyväksyminen ihmisenä sellainen laajemmin. Eli mä jouduin hyväksymään sen, että mussa on persoonana negatiivisia puolia ja huonoja puolia, ja mulla on tosi paljon heikkouksia myöskin. Eli siis semmoisia heikkouksia, joita mä en ollut aikaisemmin halunnut tai pystynyt hyväksymään itsessäni, vaan mä yritin muuttaa ne, koska mä halusin sopeutua yhteiskuntaan, mä halusin sopeutua muiden ihmisten joukkoon, ja mä halusin olla vähemmän friikki ja enemmän tavallinen. Mutta mä jouduin sitten lopulta toteamaan, että mä en pysty siihen. Tää on mahdotonta. Mä en pysty olemaan toisenlainen persoona kuin mikä mä oon. Ja mä kävin sitten sellaisen pitkällisen prosessin läpi, minkä lopputulos oli se, että mä totesin itselleni, että mä oon se apina nyt. Ja se on se, mitä mä oon, ja se on fine. Eli mun detransitiossa mä luovuin siitä yrityksestä ja tavoitteesta ja halusta olla normaali. Ja totesin, että mä en halua enää pettää itseäni, vaan mä haluan lakata taistelemasta itseäni vastaan ja nyt vaan syleillä sitä, että minkälainen apina mä oon. Ja sit mä vaan päästin irti. Ja nyt mä oon sit tällainen detransition jälkeen, mä en halua enää salailla mitään mun puolia, myöskään niitä semmosia monia heikkouksia. Ja näistä asioista on tosiaan mun edellisissä livestriimeissä puhuttu sillä vähän pitemmälti. Mä linkkaan ne by the way tuohon description boxiin, että jos et ole nähnyt niitä, niin voit käydä katsomassa, että mitä tää on tää tämmönen mun yleinen kipuilu ollut elämässä ja mihin se on sitten liittynyt. Mutta tosiaan mun tässä alkuperäisessä transprosessissa tämä normaaliuden hakeminen tai niin kun kaipuu olla normaali oli vain yksi aspekti siinä, eli siihen kuuluu hyvin paljon myös muita asioita, joihin mä nyt en tällä videolla mennyt, mutta jatketaan tästä seuraavilla videoilla. Mulla ei nyt muuta, nähdään myöhemmin. Moikka!